Joukkueesta puhutaan, niin kuka siellä on leijonien niin kun jos mennään punttisalle, kuka siellä on vahvia? Kuka kyykkää eniten jalkapressistä? Kyllä ne on aika kovia poikia ne kaikki, mutta kyllähän tota niin tietysti... Se on sellainen härkää, sillä voi lyödä oikeastaan mitä tahansa. Niin se... No kyllähän tällä hetkellä Koivun Mikko on semmoinen, että sehän on oikein. Junturit ja Juntura ja Mikko on vielä henkisesti niin upea jätkä, että aivan mahtava voimavara meille. Mutta niin kyllä tänä päivänä nuo kaikki jätkät, niin ne on kyllä niin huipputriimissä olevia jätkiä, että hyvin ylpeä on niin niistä.